matkalle lähdetä ilman matkatavaraa. Lähestyy määrättyä kohdetta. Johtokoneen radiosähköttäjä saa vielä kotikentältä jonkun tiedoituksen. Vihollislennon jännittävin ja tärkein hetki. Lähestyjä keskittyy. Sekunnin murto-osa ratkaisee, putoavatko pommit kohteeseen vai ei. Täysosumia! Täysosumia! Ovatkin vihollisen hävittäjän yllämme. Aseet laulamaan!
riittävän matala lennossa on kone turvassa. Palaavat lentäjät kotiin hyvin suoritetun päivätyön jälkeen.